Tämän päivän katukallup-aiheena meillä on nuori läheisenä. Ollaan tällä hetkellä Triplassa, lähdetään haastattelemaan. Millaisena sä näet nykynuorten mielenterveyden tänä päivänä? No, mulla on aika vähän sillä lailla semmosia niin nuorisosta ehkä silleen tietoa, mutta musta tuntuu, että se on vähän, että ainakin millainen kuva mulla on, että niitä mielenterveysongelmia on tosi paljon. No se on vähän kaksipiippunen, että toisaalta siihen puututaan just some, TikTokki, kaikki. Se on otettu hyvin puheenaiheeksi, mutta sitten taas itse some lisää sitä ja kaikki tällainen, että niinku paha sanoa. Kyllä mä näen, että se on lisääntynyt, mutta samaan aikaan siihen sitä koitetaan puuttua ja parantaa, mutta sitten kai siinä on sellainenkin sitten että kun siitä puhutaan niin paljon ja näin, niin sitten se vähän niinku takertuu siihen tai silleen, että ehkä tehdään liiankin pienistä ongelmista sitten liian suuria, tai näin mä näen sen. Mä koen ainakin, että nykyään mielenterveydestä puhutaan paljon avoimemmin kuin aikaisemmin ja myös tuodaan aikaisempaa enemmän erilaisia tavallaan kanavia, mistä voi esimerkiksi hakea apua, joko matalan kynnyksen vaikka Helsingin kaupungin kautta tai sitten esimerkiksi just vaikka niin kuin Kelan kautta. Et siitä puhutaan tosi paljon, mutta tuntuu ehkä, että semmoinen jotenkin suorituskeskeisyys ja toisaalta ehkä semmoinen yksilökeskeisyys ja että yhä nuoremmille ja nuoremmille asetetaan aika paljon sellaisia paineita, että pitäisi tietää jo nuorena, että mitä vaikka haluaa tehdä ja tällaista, niin voi sit vaikuttaa siihen, että nuoret esimerkiksi ahdistuu helpommin. Ja myös totta kai semmoinen, että siitä leikataan vaikka niin kuin hyvinvointialueilta ja leikataan mielenterveystyöstä tai semmoisesta ennaltaehkäisevästä vaikka just nuorisotyöstä tai niin tämän tyylisistä matalan kynnyksen palveluista tai ihan vaikka sosiaalityöstä ja tämmöisistä niin kuin peruspalveluista, niin varmasti näkyy sit siinä, että niin nuoret oireilee, että kun ei tavallaan ole niitä semmoisia turvallisia aikuisia vaikka saatavilla. No kyllä sille ainakin oma lähipiiri on silleen hyvä. Et kyllä mä tiedän, että joillekin saattaa olla ongelmia tälleen. Kyllä se on varmaan lisääntynyt lähiaikoina, just somella saattaa olla osa siinä kaikkea. No just oli kysymässä, että koetko sä, että somella olisi jotain vaikutusta tähän? Kyllä mä uskon, että somella saattaa olla just, että luo jotain paineita jostain asioista ja kaikkea. Ehdottomasti kyllä, se voi murskata itsetunnon ja kaikkea muuta, että se kyllä on. No some on aika vahvasti läsnä varmasti monenkin nuoren elämässä ja vaikka sitä ei niin paljon käyttäisi, niin silti sitä tavallaan joka puolelta tulee. Some varmasti voi aiheuttaa nuorissa semmoista vertailua, että kun siellä näkee asioita, mitkä ei välttämättä ole totta, että sinne luodaan aina tietynlainen niin kuin kuva itsestä. Ja vaikka niin kuin nuorille varmasti aika paljon semmoisesta niin kuin medialukutaidosta puhutaan esimerkiksi kouluissa ja ihan somessakin, että tavallaan osaa filtteröidä, että kaiken mitä näkee somessa, niin se ei ole totta, se on vain tietynlainen kuva, mitä ihmiset siellä luo. Joo, sillä on tosi iso vaikutus mun mielestä. Että se on kyllä niinku, semmoinen ihan selkeä, mikä koko ajan sitä kuulee. Että, niinku, mäkin kuulen omassa työssäni niinku jatkuvasti, että ihmiset puhuu siitä, kun ahdistaa, että on koko ajan se puhelin ja sit sitä on vaikea hallita. Ja se koko ajan ikään kuin niinku stimuloi liikaa ja se aiheuttaa ihmisen semmoista, ne vertailee itseensä muihin hirveästi ja näin. Ja sitä on vaikea hallita. Se vie liikaa niinku tilaa sillä lailla sieltä pääkopasta ja näin, niin kyllä se on, mun mielestä se on aiheuttaa niin tosi paljon mielenterveysongelmia just nimenomaan. Ja semmoista ahdistusta ja kaikkea. Koet sä, että sä voit itse jotenkin auttaa tai onko sulla sellainen fiilis, että jos sä haluaisit auttaa, niin pystyisit sä tekemään sitä? No siis kyllä mä oon itse esimerkiksi auttanut tai frendiä jossain tietystä tilanteesta jotain. Että kyllä mä oon itsekin ollut ihan avoimen niin kuin oma lähipiiriin kohtaan. Kyllä mä koen. Kyllä mä ainakin kaikki, mitä mä oon itse kokenut ja käynyt läpi ja mitä mä oon oppinut siitä, niin kyllä mä jaan mun niin kuin, oppeja siitä ja juttuja ihmisille mielellään ja ei toivo kellekään samanlaisia juttuja, niin ehdottomasti. Kyllä mä uskon, että jokainen voi vaikuttaa. No mä en itse siis tee somea tai ole millään tavalla semmoinen niinku vaikuttajahenkilö, että sillä kautta mulla ei ehkä ole semmoista niinku vaikuttajayleisöä tai alustaa, jonka kautta mä tavoittaisin nuoria ja voisin esimerkiksi puhua vaikka mielenterveydestä tai kuluttamisesta, mutta ehdottomasti jos mulla olisi semmoisia niinku alustoja, niin niiden kautta varmasti voi nostaa erilaisia teemoja esiin. En myöskään tee tällä hetkellä mitään sellaista työtä, missä mä aktiivisesti kohtaisin nuoria ja vaihtaisin heidän kanssaan ajatuksia.
mutta jos tekisin, niin varmasti sitä kautta pystyisi vaikuttamaan. Koetko sä, että apu on riittävästi ja tarpeeksi matalalla kynnyksellä saatavilla nykypäivänä? No mä oon itse saanut ainakin apua vastaavillaisiin juttuihin silloin, kun on siihen apua tarvinnut, mutta sitten on kyllä kuullut ihan lukuisia semmosia, että on ollut täyttä ja ei pääse ja jonotetta monta kuukautta psykologille, terapeutille, minne tahansa, että ehkä sitä ei ole tarpeeksi. Ei varmaan ole, että ei ole matalalla kynnyksellä ainakaan silleen, että sä voisit vaan niinku kävellä jonnekin ja pyytää apua silleen, että sä tarvit aina, että se on vähän semmoinen, ehkä siinä on aika paljon kaikkea semmoista niinku, että sun tarvii eka mennä jonnekin ja saada lähetteet jonnekin ja semmoista, että jos on päihdeongelmaa, niinku, että ainut mitä mä tiedän, että on niinku tämmöiset niinku, nämä niinku A:t ja N:t, niinku tämmöiset toveriseurat, mihin voi mennä ihan suoraan kävellä sisään ja sieltä niinku, tulee sitä vertaistukea ja apua. No kyllä mä itse kuullut monta kertaa just kaikista niistä jostain, että voi tekstiviestiä johonkin numeroon tai jotain sinne päin. Koetko sä, että jos me lisättäisiin lisää kulttuuri- ja harrastustoimintaa Suomessa, niin voisiko se jotenkin niinku vaikuttaa nuorten mielenterveyteen? No kyllä se aina se, varsinkin no itsehän mä niinku aina puhun liikunnan puolesta että se, ja liikuntaharrastusta, että siitä se on aina hyväksi, varsinkin nuorille, että jos pääsee harrastamaan ja sitten varsinkin jos innostuu jostain vaikka urheilulajista, niin sehän voi olla, että onkin monet pelastanut ihan siitä. No siis joo, kyllä harrastus yleensä vie niinku ajatukset muualle sille enemmän. Et itse jos harrastaa jalkapalloa, niin kyllä mä oon silleen just 5 kertaa viikossa siellä. Niin et ei mulla sit oo niinku edes välttämättä aikaa ajatella mitään asioita liikaa. Lähijunan tuomana tokana lokaationa Katugallupille toimii Tikkurila. Millaisena sä näet nuorison mielenterveyden tilan Suomessa nykypäivänä? Erittäin huonoksi. Erittäin huonoksi. Siis mä oon itse jopa lahjoittanut rahaa niin kuin nuorten mielenterveydelle, koska niin kuin mulla on ollut nuorena itsellä ADHD ja sitä ei pystytty tutkimaan silloin. Ja mullahan lähti huumeiden käyttö silloin siitä. No on se mun mielestä niin kuin vähän pahempi, että pahemmaksi mennyt. Että vaikka mä olin pieni, niin mulla saattoi olla pahaa mieliä tällä tavalla, mutta kyllä niin kuin aina tulee uusia päiviä, hyviä päiviä, välillä huonoja päiviä. Koetko, että sosiaalisella medialla olisi jotain vaikutusta nuorten mielenterveyteen? Sosiaalisella medialla? No itsetuntoa varmasti sosiaalisella medialla, koska siis niin kuin filterit on filtereitä ja totuus on totuus. Ja sitten se, että siellä annetaan ihan vääränlainen kuva, että millainen on normaali ihminen mun mielestä, niin kuin, että siellä kaunistellaan asioita sillä, että otetaan kuva, että tämmöistä on, mutta todellisuus on oikeasti vaan sen kuvan verran ja se ei ole todellisuutta. Niin mun mielestä se pilaa nuoret naiset varsinkin. No en mä nyt tiedä. Koet sä, että sä voit jotenkin auttaa tällä hetkellä niin kuin ihmisiä tällaisessa tilanteessa? No siis totta kai. Mä autan aina, niin kuin jos mä voin yhdenkin saada tuolta kadulta pois, niin kuin se on aina plussaa, mutta niin kuin mullakin on omat voimavarani ja mun pitää olla aika tarkkana sen kanssa vielä, että kuinka paljon mä voin auttaa ihmisiä. Ne on tällä hetkellä lähinnä mun läheisiä, ketä mä voin auttaa. Osaan mä ohjaa tietenkin ihmisiä oikeisiin paikkoihin. Koetko, että apu olisi tällä hetkellä riittävästi saatavilla ja tarpeeksi matalalla kynnyksellä? No siis kyllä sitä apua varmasti on. On täällä paikat täynnä kuulla, mistä saisi apua ja jos itse vaan ihminen haluaa, mutta jos se itse haluaa joku päästä irti jostakin, niin se on turhaa joku auttaa. Se pitää itse ihmisen niinku, että hei, mä haluan lopettaa. Että. En koe. Siis apu on saatavilla, mutta sitä apua ei saa mun mielestä silloin, kun sitä tarvisi ihminen. Voisitko sä kuvitella, että esimerkiksi kulttuuri- ja harrastustoiminta, niin voisiko se niin kuin nostaa nuorten mielenterveyden tilaa? Jos olisi vaikka niin kuin enemmän jalkapallotreenejä ja muuta. No joo, kyllä mun mielestä, koska jos on vaan, aina sanotaan, että mä oon kotona vaan ja on tylsä, ei tiedä mitä tekisi. Viimeisenä Katugallupin kohteena meillä on Malmi. Käydään ytsiin, mitä jengi on mieltä. Millaisena sä näet nuorison mielenterveyden tilan Suomessa nykypäivänä? Sanoisin, että ei ole mikään hyvä, mutta
ei huonommasta päästä. No kyllä se aika huono on, mitä nyt katsoo, kuinka nuoret likatkin on saksien kanssa hyökkää tuolla toista kimppuun ja porukalla hakataan toisiaan, niin se on tosi huolestuttava nyt. Mä näen, että mä tuun itse siis niinku kontekstin ja alan ulkopuolelta, mutta se mitä niinku mä näen on, että on hirveästi hyviä tyyppejä, ketkä todellakin haluaa tehdä vaikuttavaa työtä niin kuin nuorten mielenterveystyön ja hyvinvoinnin edistämiseksi. Ja on paljon osaavia ihmisiä. Se, mitä tarvitaan, on ne resurssit. Tähän ei auta muuta kuin kaikkien huutaa vaan lujempaa, että kuinka tärkeää se on, että nuoriso on meidän tulevaisuus. Aika huonolta. Ei, no sanotaan hyvä, mutta jotkut on huono. Joo. Koetko sä, että sosiaalisella medialla olisi jotain vaikutusta nuorten mielenterveyteen? Ihan totaalisen takuun varmasti kyllä, koska ei pidä yleistää, mutta niin kuin kuinka moni oikeasti osaa tylsistyä tänä päivänä. Me ollaan koko ajan semmoisessa vitsin digiviemärisonta tulituksessa, että ei ehdi muodostua tarpeeksi ajatuksia. Ihminen ei ehdi ajatella itse, koska koko ajan sille syötetään kaiken maailman soopaa, mikä ja hyviä juttuja tietenkin, en mä sitä sano, mutta et kaikessa kohtuu. Et mä sanon, että kaikki nyt tiedätkö, ikähaitari 0-100 kiipeilee puihin ja tylsistyy. Koen. Tuommoinen lyhyen tommosen, niin kuin TikTokin ja tällaiset, niin ne on ehkä vienyt huonompaan suuntaan. Siitä en osaa kyllä muuten sanoa muuta, kun en tiedä näitä, mitä ne siellä kännykössä lukee, kun linja-autossa kun menee, niin kaikki on vaan näppäilee koko ajan kännykkää, mutta en tiedä mitä ne siellä, sikäli kun en ole niistä perillä, että mitkä ne nykyisen niillä on. Joo, Snapissa myydään aika paljon. Koetko sä, että apua on riittävästi saatavilla ja tarpeeksi matalalla kynnyksellä? No ei varmasti ole saatavilla, koska mitä mä oon nyt lukenut ja lehdistä, kun en tiedä onko nyt hiukan helpottunut, mutta takavuosina oli tosi karmeita, kun ne vanhemmat koetti saada apua lapsilleen, niin ei mistään saanut siihen huumeiden käyttöön. Niin enkä mä usko, että se kynnys on yhtään nyt matalantunut. Ei todellakaan. Paikoittain joo, sinne minne resursseja pystytään kohdentamaan, mutta mä tiedän omakohtaisesta kokemuksesta, että vaikka olisi todella sitkeä, todella taitava hakea apua, osaisi suurella vaivalla vaikka ylipäätään jäsentää ja sanottaa, että mitä mulle kuuluu, niin se ei välttämättä todellakaan riitä. Puhumattakaan, jos on yhtään hankalaa millä tahansa tai kaikilla näistä osa-alueista. Ei välttämättä, mutta itse ei ole ollut ongelmia, niin mä en ole toki hakenut apua, että en silleen ole kokemusasiantuntija. Mä luulen, että ei ole tarpeeksi apua. Mitä te luulette, että jos me lisättäisiin vähän lisää harrastustoimintaa, yleisesti just jalkapalloa, tiedätkö, pesäpalloa, niin voisiko se jotenkin helpottaa nuorten mielenterveyttä ja sitä päihteiden käyttöä vähentää? No mun mielestä kyllä, joo. Ja lisää, tiedätkö, kaikki jalkapallokentät on usein varattu, niin lisää jalkapallokenttiä. Ehdottomasti, ja se riippuu tosi paljon miten ja millaista. Nuorille suunnattuu, mutta ei pelkästään niitä samoja pilipali-liikunnallisia kursseja, vaan pitää löytyä kaikille kaikkea, koska samat harrastukset ja samanlaiset jutut ei sovi kaikille. Eli täytyy tosi herkällä korvalla kuunnella nimenomaan sitä nuorisoa. Mä oon ihan väärä tyyppi vastaa siihen kysymykseen, että mitä se toiminta on.